Verso, tämmöinen opiskelijoiden pienkonferenssi, ensimmäinen kerta, kun tämmöinen tapahtuma järjestetään. Toivoisin, että tästä tulisi semmoinen toistuva tapahtuma, tavallaan kasvattaa tästä semmoinen vielä isompi tapahtuma, joka tuo yhteen paitsi niin kuin Turun opiskelijoita, niin myös silleen ympäri Suomen ja kenties tulevaisuudessa ihan silleen kansainvälisestikin. Meillä on meneillään tämä nuorten ilmastoprojektit-hanke. Jaetaan projektirahaa 15-24-vuotiaille nuorille, jossa he voi itse ideoida ja toteuttaa oman ilmastoprojektinsa. Tosi monipuolisia projekteja, erilaisia tapahtumia ja tilaisuuksia ja opiskelijajärjestöt on lähtenyt tänä vuonna mukaan. Mä väittäisin, että jokaisella opintoalalla pystyy niin kuin vaikuttamaan vaikka ympäristökriisiin tai sosiaaliseen kestävyyteen. Että Turun yliopistossa on ainakin ihan huikea kurssivalikoima, kaikkia kestävyysaiheisia opintoja, erilaisia opiskelijaprojekteja ja muuta, mihin voi ryhtyä. Ja jos ei löydy oman näköistä toimintaa, niin sitten se pitää kehittää itse.